Kuule Uuno, silloin kun kello sanoo, että dingeli ding dong, niin silloin herätään. Luulen sä, että tämmöisessä melskeessä voi nukkua? No eihän silloin kun herätään, silloin noustaankin ylös. Sitä riskiä mä en kuule ota, siellä voi olla pimeitä. Missä? Siellä. Mä pelkään pimeitä. Täällä on kaikki lamput päällä. Niin lamput, mutta ajattelen nyt, jos tulee vaikka sähköhäiriö, niin siinä sitten Uuno seisoo keskellä lattiaa pimeessä. Keskellä lattia? Meinaatko sä kävellä tänään niin pitkälle? No niin, sitä voi eksyä pimeessä. Minne? No keskellä lattia, mä sanoin jo! Ajattelin, sitten tulee äkkiä valot ja siinä mä oon eksyksissä. Missä hemmeti eksyksissä? No keskellä lattia, mä sanon! Ja kyllä sä tiedät, mikä mulla on. Niin mikä? Torikauhu. Vai niin. No mistä sä semmosen olet saanut? No eilen sain, kun kävin torilla. Kuule, ei torikauhu tule torilla. No tuleepa, kyllä tulee ihan varmaan. No mitenkä? No kato, kun mä olin siellä torilla, sit mä menin siihen kioskille, missä se akka myi niitä kurkkuja. Ja sitten se antoi ihmisten maistella niitä kurkkuja, niin maakin sen sit maistelin muutamia, niin arvaa kenen kimppuun se heti kävi. Sit se alkoi multa vaatin kato niitä rahoja yhtäkkiä. Ja siinä taas näkee poliisin väkivallan oikein hyvin. Miksi helkkarissa sen poliisin piti justiin tulla multa sitä kurkkua repi? Miksi se repinyt siltä eukolta, vaikka sillä eukolla oli niitä vaikka kuinka paljon ja mulla oli vain yksi kurkku? Tajuuksä eukko, multa revittiin kurkku suoraan turvasta ulos! Ai, kun täällä on hämärää. Kuule, ja nyt sä nouset ylös! Nouse. Tiedätkö, mikä mulla on kädessä? Ei, paha ihottuma. Ei! Syylä? Ei! Ei, sulla on kupponen kiehuvaa kahvia. No ei. Ootas nyt, sulla on tuo kupponen kuumaa kahvia ja paakelsi. Ei! Ootas, mä koitan vielä kerran. Sulla on kupponen kuumaa kahvia ja paakelsi, ja sit sulla on pekonia ja sit sulla on omenamarmelaadia. Ei sittenkään, ei sulla on omenamarmelaadia, ois sulla on tuo appelsiinimarmelaadi ja sit sulla on 3,5 minuutin muna. Sähän tiedät, että mä oon aika tarkka jättö noissa munajutuissa. Mä oon just hyvin tarkka siinä, että se on 3,5 minuutin muna eikä yhtään ylitä alle. Tiedätkö sä, että oikeastaan mun edellinen avioliitto, niin se kaatui just tohon munakysymykseen. Niin varmaan. Siihen se kyllä kaatui. Joo. Et sä todella arvaa, mikä mulla on kädessä. Ootas nyt. Montas kertaa saa arvuuttaa? Kerran. Ja jos et arvaa oikein, niin mä ammun. No kuule ammu ensin, niin mä arvaan sitten äänestä, mitä se on. Niin mä ammun. Joo. Se on haulikko. Et sä edes säikähtänyt! Ei, sä sukulaisia ammun, kyllä mä sen tiedän. Ei aikaisemmatkaan, edellisetkään joukot ovat ampunut. Mut yksi ampui kyllä kuule, yksi liippasi niin lähetä, kerrovat. Kuule se on jännä, se on aika jännä juttu, se on sillä, että eukko seisoi just siinä. Ja mä olin kato tässä näin, tässä pöydän tällä puolella, tässä näin. Ja sitten mä huomasin, että nyt eukko vetää liipasimesta. Mä hyppäsin ilmaa kuule, aloin räpyttele, niin sit se yritti toisella laukauttaa ilmaa. Naama kiinni! Huomaat sä muuten mitään, Uuno? Tää? Sä olet herännyt. Ai juu, mä oon herännyt. Niin. Semmosta se on. Kun oli tämmönen keskustelu aamutunneilla, niin se piristää kummasti. Niin. Saa ihmeitä aikaiseksi. Niin.